Sitten kun se meidän oma kisa oli ohi ja meikäläisestä oli tullut virallisesti bulkkipossu, niin käyttiin siinä suht nopeasti kamppeet backstageiltä ja siirryttiin sinne katsomon puolelle tsekkailemaan niin kuin loppuun jo kehonrakennuskisoja. Siellä oli, vaikka tämä Sandefjord Open on tosi perinteinen kilpailu, tämä on niin kuin vuodesta 91 järjestetty melkein joka vuosi käsittääkseni, että tuolla on ollut tosi kovia nimiä tuolla kilpailemassa. Esimerkiksi Stefan Havlik on voittanut tuolla overallin ja siellä on ollut guest poserina ja joinaan vuosina siellä on Markus Ruilija ja tällaista. Koska tänä keväänä niin kuin Norjassa oli aika monta tällaista, niin kuin, että oli Oslo GP:n lisäksi niin oli muun muassa joku Fredrikstad Open ja tällaisia, niin tuolla oli pikkasen keskimääräistä vähemmän ehkä kilpailijoita tuolla Sandefjord Openissa ja se tarkoitti sitä, että hän oli jakanut sitten kehonrakennuksen ihan vaan kahtia sarjat, eli siinä oli plus ja miinus 90. Eli 80 ja 90 jätkät oli samassa sarjassa niin kuin 90 ja sitten kaikki yli 90 oli yhdessä sarjassa. Ja niitä sitten katteltiin siellä, missattiin toki noviisien kehonrakennussarja, minkä sitten tämä, sen nimi oli Gudbrandsen, melkein saman niminen kuin tämä meidän sarjan voittaja Gudbrandsen. Mutta ehdittiin katsomaan kehonrakennuskisat ja siinä alle 90, niin siellä oli monta kovaa jamppaa, että totta kai niin kuin ehkä selkeimpänä sitten Askelandi. Sitä odotettiin jo etukäteen, että se varmaan voittaa overallinkin tuolla. Mutta siellä oli lisäksi sitten oli muun muassa Ruotsista oli useampikin kova jamppa. Että siellä oli tämä tumma ja tosi hyvä mallinen kaveri Hilary Nambuaja. Muistaakseni nimi on tällainen. Ja sitten myös tämä Fredrik Spong. Eli siellä oli ruotsalaiset anto Askelandille ihan hyvä vastuksen, mutta kyllähän tuo Askelandi on silti niin kuin Pohjoismaissa aika kova tekijä silloin, kun se vetää itsensä tuonne niin kuin 80 paikkeelle painonsa puolesta. Ja kyllä se kunto nytkin oli jo aika lupaava sitä niin kuin viikkoa myöhemmin olevaa EM:ää ajatellen. Siinähän katteltiin kisoja ja mä söin sellaisen puoli kiloa mysliä heti sen kisan jälkeen siinä kehokisoja kattellessa. Ja se olikin sitten meikäläisen osalta useiksi tunniksi siinä, koska se mysli turvos vatsassa ihan järkyttäväksi pauus. Ja oli loppuilta aika tuskasta se oman vatsan kanssa, ettei siinä paljon syödä huvittanut enää. Mutta katteltiin kisoja ja tosiaan se alle 90, niin siinä se meni ihan niin kuin odotettiinkin, että Askelandi voitti ja sitten muistaakseni Fredrik Spang oli toinen ja Hilary oli kolmas. Sitten taas se, niin kuin se plus 90 eli raskas sarja, niin siinä ei ollut kuin, olikohan neljä jätkää. Mutta siellä oli sitten esimerkiksi tämä puolalainen Kolodzic, mikä nyt niin onkaan se nimi, mutta tämä mallikas ja iso puolalainen, joka oli oikeastaan kiertänyt aika hyvin näitä Pohjoismaiden GP-kisoja aina sieltä niin kuin Malmöstä asti, että oli muun muassa voittanut Oslossa ja sitten koko ajan paras vähän kondistaan ja tuolla oli jo ihan hyvässä iskussa, koska sekin oli menossa sitten vielä EM:iin siitä viikon päästä. Ja se oli ihan selkeästi toi raskas sarja niin kuin tämän puolajampan heiniä. Sitten taas siellä oli tällainen norjalainen tummajamppa, mikä sen nimi, se oli joku Frank Nairn tai tällainen. Se oli aika villin näköinen jätkä, niin kuin sellainen teepaita päällä, kun katteltiin siellä kisapaikalla muuten. Se oli hirveä tepäkkäät ja kaikki forkut ja
hanskat. Ja olihan se lavallakin aika hienon näköinen. Että ei ihan pärjännyt puolalaiselle, mutta oli ihan selkeä mun mielestä kakkonen siinä. Ja kolmanneksi mun mielestä tuli tollainen, niin kuin sekin oli Puolasta, se toinen jamppa. Ei ollut enää ihan yhtä hyvän mallinen, mutta ihan suhteellisen iso kaifari tämäkin. Sitten kun oli nämä miinus ja plus 90 sarjavoittajat sieltä valittu, niin sen jälkeen siellä pidettiin tällainen iso overalli. Ja se mikä siinä overallissa oli itse asiassa omalta osaltaan mielenkiintoista, niin myös klassikin voittaja, eli tämä Guldbrandsen pääsi sinne sitten samaan linjaan vertailuihin näiden kehosarjojen voittajien kanssa. Eli siellä oli tämä noviiseen tosi hurjakuntoinen Guldbrandsen ja sitten otti pari jamppaa siitä alle 90, pari jamppaa plus 90. Veteli siinä vertailut läpi ja ihan hyvät postdownit päälle. Et siinä oli oikeasti kuitenkin jo tossakin overallissa, niin vaikka oli kokonaisosallistujamäärä tuolla Sandefjordissa tänä vuonna oli ehkä pikkasen tavallista pienempi, niin oli kyllä aika laadukas se overallin lineuppi siinä. Ja varmasti niin kuin koko Sandefjord Openin mun mielestä niin kuin sellaisen kivisimmässä kunnossa tämä noviisien voittaja. Ja se oli niin hieno se sen kondis, että se sai siinä pronssia, meni muun muassa sen superissa olleen tai raskassa sarjassa olleen Frank Nairmin ohi. Hopeelle tuli sitten Puolan Kolobjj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 
Italiassa oltiin, niin ehkä se oli tuollaisessa tiukassa tilanteessahan oletettavaa sitten, että Norjan oma poika Askelandi voittaa. Ja se on kyllä hieno kehonrakentaja, että ja tosi hyvä tyyppi muutenkin ihan niin kuin lavan ulkopuolella. Ja siinä oli Sandefjord Open. Kun oli tämä kisaosuus hoidettu, niin sitten päästiin vähän niin kuin jopa rentoutumaan ja leikkimään vähän turistia siellä Sandefjordissa. Eli me mentiin siitä kaupan kautta majoituspaikalle ja siellä oli tosi hieno ilma, niin me käytettiin hyväksi sitä, että siellä pystyttiin taas grillailemaan ulkona. Vähän vedettiin siellä grillikuumana kanaa ja lihaa ja tsekkailtiin hienoja maisemia. Ja sitten kun siinä oli vielä takana sellainen jonkin asteinen kallio, niin muistaakseni käytiin jokainen vuorollaan siinä, minä, Tume ja Ville, niin käytiin siellä kukkulan huipulla vähän tsiikailemassa, että miltä se Sandefjordin kylä oikeastaan näyttää. Ja eipä tollasia niin kuin paikkoja tulisi ihan ilman niin kuin näitä kisareissuja, niin extemporeja kierrättyä, että oli se ihan mukavaa siinä vaiheessa. Ja mulla oli kevään kisamurakka ohi, niin mikäs siinä bulkkipossuna syödessä, että sai jo pikkasen hiilariakin ottaa vatsaan, että rasvoja edelleen vältellen, mutta ettei nyt ihan yveriksi mene, mutta se oli se Sandefjordin kisapäivä siinä ja se meni loppuilta oikein lepposissa tunnelmissa.